käännyttää vähän sen. Näin. Tästä. Noin. Tosta menee. Sitten tosta. Sitten otetaan tuolta. No sit käännyttää vähän. Näin. Tosta vaan. Se on kuin saiven kanssa. Nyt lyötiin vähän huonosti. Taas pois se. Noin. Sit käännyttää. Tai lyödään sit tosta. Tossa on hyvä kato. Aina niinku puun reunasta. Noin. Käännyttäis vähän sen. Tuolta. Tämä vielä uudelleen. Joo. Elä hermostu. Noin. Tosta noin. Panna kirve siihen. Tähän on ihan suomalainen. Tuu uudestaan kokeilemaan. Nyt sen pystyt lyömään jo tosta. Joo. Siitä vaan. Ja varren päästä kiinni. Varren päästä kiinni. Joo. Reilusti ylös ja boks. Nyt voit lyödä ylempää, kato kun sulla on. Ei kukaan sinne edessä. Sieltä vaan. Noin. Hyvä. Yes. Ja sitten vaikka tuo vielä tuosta. Hyvä. Niin. Lyöpäs toi vielä tosta. Pikkasen tarkempi lyönti vaan. Ja siitä vaan. Noni. Ja nyt jos tätä lyöti täältä reunasta, reunasta pikku palaa ensin pois. Mä tiedän, mä jätän tän nyt sulle. Hyvä, kiitos. Hyvä. Kiitos. Onnistui se parempi kuin eilen. Kyllä, kyllä. Harjoitus. Hyvä vaan ja pitkään enää pois siitä. No niin, se on rentoa lyönyt. Pitkään enää vaan pois. Pyöri vaan sen pölyyn. Nyt takaisin päin. Tai siihen. Onko sulla tästä tietoa aikaisemmin? Ja vielä sieltä vaan. Sä olet nähnyt, että olet päässyt vielä kasvamaan. Niin kun ei ole meillä aina ole ollut mahdollista näiden puitten kanssa. Nyt on kun kaupassa. Sä oot Ville, eikö hyvä? Tästä puun neuvosta. Tää voi olla kova. Tää tuosta semmonen pikku siivu siitä pois. Noin. Käänny vähän toista paikka tuohon. Hyvä. Hyvä. Sitä voi jäädä. No niin, hyvä. No, vähän pojalle korkeilla, kato pitäis olla matalimmalla toinen. Nyt niin kovaa tahtia ihan pyöttämään.
Meillä taitaa olla kovat kisat kotona. Minä odotan jännityksellä, miten se eukku osaa. Kuka ne hakkaa? Kaikki nyt on kehässä, niin kannattaa jakaa tuo. Sulle pitää panna tuo kuusipölytty kanssa, eikö? Joo. Ehkä pääsee sitten lyömään tuohon oksaan. Kato vaan siitä reunasta, mistä haukka pitää vähän. Kato pitää heikentää ihan pikku siivuja reunasta. No esittämään nyt sulle se pihkatyvi, koska tää on sää. No, se on siinä. Tässä on nyt se pihkatyvi. Tässä on se pihkatyvi. Tätä pitää vähän katella sitten. Eli pitää ottaa vähän auki. Muuten se pitää se pihkasta niin tiukasti. Tää on muuten niin tiukasti, että se ei tuota... Hyvin tulee. Se lähtee. Meillä on kyllä niin kova paine tuolla kirveen varrella. Reunasta vaan auki vähän. Muuten... Siellä on hirmu tappi. Antti. Varsinaisia uudisraivaajia sukua.